No, mä alan olla jo ikämies, että ne on tullut tässä vuosien saatossa. Osa tulee niin, että yritykset lähestyy, että haluaisi tehdä jotakin. Mä oon ollut aktiivisesti tutkimustoiminnassa mukana ja siellä tietysti on niin kuin omat kontaktiverkostonsa. Ja sitten aina välillä on opiskelijoita, joita kiinnostaisi joku aihealue, niin mä oon sitten koittanut kaivaa ihan cold call -menetelmällä yrityksen, jonka kanssa voitaisiin sitten vähän sitä jonkun projektin puitteissa pöyhiä. Ja se on hyvin tämmöinen niin kuin omaa aktiivisuutta, kaikenlaisia kontakteja ja sattumaa hyödyntävää toimintaa. Joo. Millä tavalla niitä verkostoja ja kontakteja työelämään saa? Niin olemalla vaan vähän rohkea, avaamalla suunsa ja sitten se, että lähtee sieltä yliopistolta välillä erilaisiin seminaariin ja tapahtumiin ja tarttuu niihin tilanteisiin. Et ei se oikeastaan sen kummallisempaa ole. Ja periaatteessa, jos ei nyt vaikka yliopistoltakaan lähde, niin voi soittaa. Ja voi miettiä sen sillä tavalla, että jotenkin, että asettuu sen vastapuolen asemaan, tai jos se on se siellä työelämässä, oli se sitten julkissektorilla tai yksityisellä, että siellä on ihmisiä, joilla on se oma työ, mutta ne on yleensä hyvin kiinnostuneita, mitä yliopistoissa tapahtuu, koska nekin tajuaa tänä päivänä, että niiden pitää niin kuin miettiä sitä omaa työtään eteenpäin. Et mun mielestä on aikamoinen jano niin kuin nähdä ja oppia tuolla työelämässä ihmisillä. Ja tämähän on menossa hirveästi siihen suuntaan, että myös työn ohessa jatkuvasti olisi tarkoitus oppia, niin siellä on aika positiivinen asenne lähtökohtaisesti, ja jos sinne vaikka sitten ajattelee, että ottaisi niin kuin vieraaseen ihmiseen yhteyttä, niin mä ehkä tekisin niin, että mä miettisin jonkun idean tai parikin ideaa, mitä voisi tehdä yhdessä, ja sitten vaikka lähtäisin semmoisen pienen tiiviin viestin ja esittelisin ja sitten soittaisin perään, enkä loukkaantuisi, jos sen heti saisi kiinni, koska niillä on ne omat kiireensä ja omat aikataulunsa. Ja sitten voi kysyä tietysti tuttavilta, että voi kysyä joltakin, että tietää, että joku tuntee jonkun, voi kysyä, että mitä mieltä, että voisiko tätä kysyä. Ja sitten on ne alumnit, vaikka oman yliopiston alumnit, niin yleensä ihmisistä itse asiassa on vähän imartelevaakin ja mukavaa, jos omasta yliopistosta kysytään, että voisitko tulla tai olla jossakin yhteydessä. Ne firmat tai julkissektoriorganisaatiot, niiden kontaktien työnantajatkin voi nähdä sen positiivisena, koska nehän hakee niin kuin hyvää PR:ää ja ne hakee niin kuin tulevaisuuden työntekijöitä. Eli todennäköisesti se ihminen suhtautuu siihen varsin positiivisesti, että ei kannata säikähtää. Pahinta, mitä voi tapahtua, on saa pakit. Niin sitten voi miettiä, että kenelle sitten kysyisi. No, sanoisinko, että kontaktit lähtee ihan sieltä omista opiskeluajoista, että entiset opiskelukaverit on hyvä kontakti. Sitten jatko-opinnoissa tein firmojen kanssa yhteistyötä, sieltä on tullut kontakteja. Ja sitten välillä aina vaan tapaa semmoisia ihmisiä yrityksistä, joiden kanssa löytyy sellainen yhteisiä kiinnostuksen aiheita ja siitä sitten lähdetään rakentamaan näitä esimerkiksi kursseille tulevia opiskeltavia haasteellisia aiheita. Ensinnäkin tietenkin on omia henkilökohtaisia kontakteja hyvinkin paljon tullut tässä vuosien varrella. Ihan täällä Oulussa, mutta sitten ihan valtakunnallisesti ja kansainvälisesti myös, että kaikki nämä kontaktit ovat arvokkaita. Myös kollegojen kontaktit, että yhdessähän me tätä työtä tehdään. Ja erittäin tärkeitä kontakteja ovat meidän alumnit, meidän entiset opiskelijat ja aivan myös meidän entiset työkaverit, jotka ovat sitten menneet töihin esimerkiksi erilaisiin yrityksiin. Että he tuntevat tämän meidän koulutusohjelman, ja he tuntevat työelämän, niin ovat aivan loistavia kontakteja siinä mielessä. Jatko-opiskelijat ehdottomasti, mutta myös opiskelijoiden omat kontaktit. Että on ollut semmoisiakin opintojaksoja, joissa opiskelijoiden on täytynyt itse rakentaa sen opintojakson aikana niitä verkostoja, työelämäverkostoja. Ja he ovat sitten käyttäneet siellä monenlaisia keinoja niiden kontaktien organisoimiseksi. Ja yhtenä esimerkkinä voisin mainita myös semmoinen opintojakso, jonka nimi oli Yhteisöjen ja organisaatioiden kehittäminen, jossa opiskelijat itse hakivat sen organisaation tai yrityksen
ja siellä olevan ongelman, johon he lähtivät suunnittelemaan sitten ratkaisua. Eli opiskelijoilla itsellään on olemassa ihan oikeasti hyviä kontakteja. Tässä esimerkkejä näistä, että ollaan avoimina, seurataan myös somea, siellä voi olla hyviä kontakteja ja keskustellaan ihmisten kanssa, niin näin ne syntyy.